Bitcoinin kurssi on liikkunut edeltävät viikot aika lailla vaakasuoraan, minkä lisäksi altcoineissakaan ei ole nähty suurta muutosta. Eli vuoden viimeiset viikot on ollut aika hiljaisia kryptomarkkinassa, mutta kiinnostavia uutisia kryptomarkkinasta ollaan kuitenkin saatu. Tervetuloa Bitcoin-keskuksen kanavalle ja tuttuun tapaan tänään on taas julkaistu markkina- ja uutiskatsaukset ja me käydään nyt täällä YouTuben puolella läpi, että mitä siellä kryptomarkkinassa tapahtuu ja muutama kiinnostava uutinen sieltä uutiskatsauksen puolelta. Tämä on tämän vuoden viimeinen markkina- ja uutiskatsaus ja sen kunniaksi mä kävin laskemassa, että kuin monta tämmöistä me ollaan tänä vuonna julkaistu. Näitä videoita julkaistaan nykyään viikoittain keskiviikkoisin ja tämän koko vuoden aikana Bitcoin-keskuksen kanavalle on julkaistu 42 markkina- ja uutiskatsausta. Tämä video mukaan lukien. Kiitos kaikille, jotka on jatkanut tänäkin vuonna kryptomarkkinan seuraamista ja jatketaan samaan tapaan myös ensi vuonna. Ennen kuin lähdetään kurkkaamaan Bitcoinin tilannetta tarkemmin, niin disclaimer tähän alkuun. Bitcoin-keskuksen nettisivuilla tai täällä YouTubessa ei jaeta sijoitusvinkkejä. Mä en ole kenenkään sijoitusneuvoja. Eli jos te lähdette tekemään sijoituksia, niin muistakaa tehdä ne sijoituspäätökset aina täysin itse. Tässä kuvan hetkellä Bitcoinin hinta on noin $16,800 ja tämä lukema ei ole liikkunut viikossa käytännössä mihinkään. Bitcoinista on tullut nyt joulukuun loppupuolella suorastaan stablecoin ja ollaan pysytty tuolla $16,800 ja $16,900 välimaastossa. Tässä nähdään Bitcoinin kurssi päiväkynttilöillä ja niin kuin nähdään, niin Bitcoinin kurssi ei ole liikkunut prosenttia suuntaan tai toiseen 7 päivään. Ja kun katsotaan koko joulukuuta, niin Bitcoinin kurssi on liikkunut peräti 27 päivästä 17 päivänä alle prosentin verran. Ja Bitcoinin volatiliteetti onkin alhaisimmillaan, mitä se on ollut ikinä sen historian aikana. Ja tästä graafista me nähdään hyvin se, että tämä Bitcoinin sivuttaisliike alkoi jo marraskuun puolessa välissä. Silloin tämä iso romahdus nähtiin FTX-pörssin kaatumisen vuoksi. Ja ton FTXin romahduksen jälkeen myöskään kursseista ei ole ollut mitään kiinnostavaa raportoitavaa. Ja asia, mikä me myös nähdään tästä, on se, että noin volyymit on todella alhaisia. Eli siis Bitcoinia treidataan historiallisesti tällä hetkellä todella vähän. Osakemarkkinoiden puolella on odotettu jo viikon päivät NS-joulupukkirallia. Tämän taustalla on ammattisijoittajien tarve balansoida portfoliota vuoden lopulla. Käteispositiot kun ei voi olla liian suuria, joten rahastojen on pakko ostaa jotain sijoituksia saadakseen portfoliot ojennukseen Q4 lopulle. Ja tämä paine on sitten johtanut usein osakkeiden nousuun viimeisellä treidausviikolla. Toistaiseksi joulupukkia ei ole näkynyt, joten Bitcoin ei ole saanut myöskään vetoapua osakkeiden puolelta. Pieni loppukiri vuoden loppuun voi kuitenkin olla ihan mahdollinen. Isossa kuvassa mikään ei ole muuttunut marraskuun alun jälkeen. Suuri osa sijoittajista uskoo karhumarkkinan pohjan olevan paljon nykyistä alempana, joten harva ottaa näkemyksiä uuden nousun puolesta. Myös osakemarkkinoiden laskua pidetään hyvin todennäköisenä tulevien kuukausien aikana. Ja todennäköistä on, että viime viikkojen sivuttaisliike jatkuu myös vuoden 2023 puolelle. Ja altcoineissakaan ei ole nähty mitään suurta liikettä. Altcoin-markkina on siis seurannut Bitcoinia viime viikot. Koko kryptovaluuttamarkkina on vaipunut niin sanotusti horrokseen. Eivätkä edeltävät 7 päivää ole tarjonneet mitään suurempaa mielenkiintoista. Samalla myös Bitcoinin markkinaosuus on tasaantunut tuonne noin 42% tasoille. Tässä me nähdään kryptovaluuttojen top 15 lista ja niin kuin listasta nähdään, niin mikään kryptovaluutta ei ole noussut tai laskenut Bitcoinin verrattuna yli 10%. BNB miinus 2,3% on suurin lasku ja Litecoinin plus 7,6% on suurin nousu. Tämän listan ulkopuolelta voidaan nostaa esiin Solana, jonka natiivitoken Sol on pudonnut jo ulos top 15 ranking-listalta. Solana on kärsinyt enemmän kuin mikään muu kryptovaluutta ton FTX-romahduksen jälkeen, jos ei siis lasketa FTXn omaa FTT-tokenia. Ja tää johtuu siitä, että FTX ja Alameda olivat Solanan suuria tukijoita. Sen ekosysteemistä katosivat ensin sijoittajat, ja nyt myös suurimmat NFT-kokoelmat ovat vaihtamassa maisemaa. Ja Solana oli yksi vuoden 2021 parhaista sijoituskohteista. Nyt Solanan kurssi on lähes 96% miinuksella marraskuun 2021 huipuista. Solana ei ole vielä täysin kuopattu ja kuollut, mutta on vaikea nähdä, että miten tämä projekti nousisi tästä ahdingosta enää merkittäväksi älysopimusalustaksi. Top 100-lista ei myöskään tarjoa mitään suurempaa draamaa. Koko listalla on vain yksi kolikko, jonka kurssi on noussut yli 15% Bitcoinin nähden, ja kyseessä on Terra Luna Classic, eli siis ticker LUNC. Tämän Terra Luna Classicin kurssi on noussut yli 35% Bitcoinin verrattuna, ja tässä nousun taustalla ei ole mitään muuta kuin puhdasta spekulointia.
%. Ja tämä Terra Luna Classic on siis sen vanhan Terra-lohkoketjun token. Luna-lyhennettä käyttävä kolikko on sitten taas se, mikä luotiin tuolloin toukokuussa 2022, kun pistettiin uusi Terra-lohkoketju käyntiin. Mielenkiintoista on se, että tämä NS kuollut Terra Classic token on markkina-arvoltaan uutta Luna-tokenia suurempi. DeFi-sektori on myös ollut tasaisessa alamäessä muun kryptovaluuttamarkkinan mukana tänä vuonna, ja nyt DeFi-sektorin TVL-lukema on laskenut jo alle 40 miljardin dollarin, ja näin alhaalla DeFi-sektorin TVL-lukema on ollut viimeksi helmikuussa 2021, eli tästä on siis pian 2 vuotta aikaa, ja valitettavasti mitään merkkejä uudesta noususta ei myöskään ole näkyvissä. DeFi-protokollien top 10 lista on nähnyt pientä liikehdintää noiden kärkisijojen osalta. Makerin TVL on laskenut lähes 10%, minkä ansiosta Lido on kirinyt sen kiinni. Näiden kahden TVL-lukemassa on niin pieni ero, että listan ykköspaikka vaihtelee tunnin välein. Älysopimusalustojen listalla on myös muutosta top 3:ssa. Nykyisin BNB Chain nimellä tunnettu Binance Smart Chain on pudonnut ensimmäistä kertaa 2:3. BNB Chainin TVL on laskenut peräti 29% kuukauden aikana, ja platformin kakkospaikan on ottanut haltuunsa Tron. Ja aiemmin mainittu Solana on DeFi-sektorissa menettänyt yli 15% likviditeettiään viikon aikana. Solanan TVL oli parhaimmillaan yli 10 miljardia dollaria, ja nyt se on vain hieman yli 200 miljoonaa. Kyseessä on kyllä kaikin puolin huikea romahdus. Mutta sit voitais käydä läpi vielä 2 kiinnostavaa uutista tuolta uutiskatsauksen puolelta. Eli tosiaan Bitcoin-keskuksen nettisivulla on julkaistu uutiskatsaus, missä käydään läpi 5 kiinnostavaa uutista. Ja niiden kahden lisäksi, mitkä me käydään täällä, niin siellä keskustellaan muun muassa CoinMotionin sekä Tesseractin välisestä kiistasta. Sen lisäksi keskustellaan Bitcoin-louhinnasta sekä nostetaan esiin kryptosektorin miljardöörien tekemiä tappioita tänä vuonna. Mutta keskustellaan me ensin täällä nyt Sam Bankman-Friedin liittyvästä uutisesta. Nimittäin tuosta FTX:n romahduksesta on pian kulunut jo 2 kuukautta, ja niiden ensimmäisten 2 viikon jälkeen ei saatu mitään suuria liikkeitä, mutta nyt 2 viikkoa sitten alkoi vihdoin tapahtua. Ensinnäkin Sam Bankman-Fried pidätettiin Bahaman poliisin toimesta 12. joulukuuta, ja ajankohta oli vähintäänkin mielenkiintoinen, sillä SBF oli hengaillut Bahamalla 6 päivät vapaalla jalalla, juuri kun miehen oli tarkoitus todistaa Yhdysvaltain kongressin edessä, hänet siirrettiin bahamalaiseen selliin. SBF oli pidätettynä Bahamalla yli 1 viikon ajan. Tämän jälkeen mies siirrettiin odotetusti Yhdysvaltoihin, ja nämä kuvat jää varmasti osaksi finanssialan rikosten historiaa. No nyt te voisitte sitten kysyä multa, että istuuko Sam Bankman-Fried tällä hetkellä sitten amerikkalaisessa sellissä odottamassa pitkää tuomiotaan? No vastaus tähän on, että ei tietenkään. Mies on tällä hetkellä NS kotiarestissa vanhempiensa miljoona-asunnossa. SBF nimittäin pääsi vapaaksi takuita vastaan, mutta tämäkin prosessi oli vähintäänkin kummallinen. Ensin uutisoitiin siitä, että FTX:n perustajalle lätkäistiin historian suurimmat takuut, jotka oli 250 miljoonaa dollaria. Moni kuvitteli ensin, että tämä on se summa, joka SBF:n tarvii kerätä kasaan, jotta hän pääsee vapaaksi, mutta ei suinkaan. Seuraavaksi uutisoitiin, että todellisuudessa SBF:n oli maksettava vain 10% takuusummasta, ja lopulta tämäkään ei sit pitänyt paikkaansa. SBF vapautui lopulta vanhempiensa hoiviin maksamatta penniäkään, eikä maksanut kukaan muukaan. Uutistoimisto Coindeskin mukaan SBF pääsi vapaalle jalalle vain lupausta vastaan, että toi takuusumma maksetaan, jos mies ei ilmesty oikeuteen tai tekee muita kiellettyjä asioita, mitä oikeus häneltä kielsi. Ja FTX-tapausta aktiivisesti käsittelevä BitBoy-kanava käsittelee aihetta videolla, mikä on linkattu tonne artikkeliin. Tuolta linkatulta videolta tulee myös ilmi tämän tilanteen kummallisuus. Ton vapautuspäätöksen antanut tuomari päätti jäävätä itsensä tapauksesta potentiaaliseen eturistiriitaan liittyen. Tämä tapahtui kuitenkin vasta vapautustuomion antamisen jälkeen, joten tuomio jää siis myös voimaan. Ja oma lukunsa tässä sopassa on myös maksettuna mainoskasvuna toiminut Kevin O'Leary, jonka SBF:ää puolustelevat kommentit ovat hämmentäneet jo viikkoja. O'Leary jatkoi samalla linjalla myös Yhdysvaltain kongressin edessä ja syytti tapahtuneesta Binancein toimitusjohtajaa Changpeng Zhao. Ja niin kuin kaikki tässä kohtaa varmaan jo ymmärtää, niin tämä koko case FTX on ollut alusta asti todella kummallinen tapaus. Ja viime viikolla saatiin SBF:n lisäksi uutisia myös muihin avainhenkilöihin liittyen, nimittäin Alameda
Researchin toimitusjohtaja Caroline Ellison sekä FTXn perustajajäsen Gary Wang ovat myöntäneet molemmat syyllisyytensä lukuisiin eri rikossyytteisiin ja toimivat myös yhteistyössä viranomaisten kanssa. Ja Caroline Ellison nousi tuohon toimitusjohtajan rooliin vasta elokuussa 2022, kun Sam Trabucco siirtyi syrjään. Trabucco on juuri nyt yksi etsityimmistä miehistä FTX-kohuun liittyen. Ja tämän viikon toinen uutinen liittyy myös itse asiassa vähän tähän FTX-kohuun, nimittäin Binance on tehnyt viime viikolla merkittävän kaappauksen Yhdysvalloissa. Uutisessa on nyt kyse Binance US-pörssistä, joka on täysin itsenäinen toimija globaaliin Binance.com-pörssiin verrattuna. Ja uutinen on se, että Binance US aikoo hankkia konkurssiin ajautuneen Voyagerin assetit ja asiakkaat itselleen. Voyager Digital Ltd. on pörssilistattu yhtiö, jolla on yli 3 miljoonaa asiakasta. Voyager Digitalin pörssikurssi on romahtanut noin 26 dollarin huipuista vain noin 3,5 dollarisenttiin. Ja Voyager ajautui siis ongelmiin jo aiemmin tänä keväänä liittyen peräti 650 miljoonan dollarin vakuudettomasta lainasta surullisen kuuluisalle 3AC:lle. Ja Voyagerin asseteista käytiin huutokauppa jo syksyllä, ja silloin voittajaksi nousi FTX. Binance US jäi tuolloin kakkoseksi. Ja tämän takia tämä siis liittyy FTXään, nimittäin FTXhän piti pelastaa Voyager aiemmin, ja sitten tulikin esiin, että FTXllä ei todellakaan olisi ollut rahaa siihen. Ja nyt, koska FTX ei pystynyt tätä kauppaa tekemään, niin voittajaksi nousi kakkosijalla oleva Binance US, ja tämä kauppa on arvoltaan noin 1 miljardi dollaria. Ja tämä FTX-romahdus on isossa kuvassa Binancea hyödyttävä asia. FTX oli yksi näkyvimmistä pelureista markkinoilla, joten SBFn imperiumin kaatuminen vahvistaa Binancein markkinajohtajuutta entisestään. Yhtiöllä on myös merkittävästi varoja Voyagerin kaltaisten pelureiden hankkimiseksi. Binancen niskan on satanut myös todella paljon fadia ton FTX-romahduksen jälkeen. Yhtiön kimpuun ovat hyökänneet somevaikuttajat sekä lehdistö, etenkin Reuters on ollut jo vuosia Binance-kohujuttujen pääjulkaisija. Tarkoituksena oli selvästi yritys saada aikaan bankrun, eli asiakkaiden talletuspako Binancelle. Juuri tämä kaatoi esimerkiksi Celsiusen sekä FTXn. Binance kokikin pahimmillaan miljardien kotiutukset yhden päivän aikana, mutta se oli business as usual, toimitusjohtaja CZ:n mukaan. Todennäköisesti Binance-konsernin asema vahvistuu entisestään vuosien 2022 sekä 2023 karhumarkkinan aikana. Mutta sellainen markkinauutiskatsaus tällä kertaa. Tosiaan kiitokset kaikille vuodesta 2022. Nähdään taas ensi vuonna tuttuun tapaan videoiden merkeissä. Pistä alhaalta tykkäysnappi pohjaan sekä kanavatilaukseen, niin et missaa niitä tulevia videoita.